Mutta sellainen joukko, jonka puolelle olette kääntyessä, mutta kysyttävää tänä iltana ja tietysti seuraavana vuonna aina muutenkin. Ja toivon mukaan me saadaan jotain ehdotuksia sitten tälle hallituskokoonpanolle, niin jollekin tulevalle hallitukselle siitä, mitä tänään iltapäivällä tehdään. Tämä tila, missä nyt ollaan, tämä on tosiaankin Suomen varsin vanha edustustila, mutta ei tietenkään alun perin sitäkään, vaan tämä on yksittäinen sinistörakennus ja taitaa olla rakennuksia, mitä olisi tehdä vanhat tilastotieteen laitokset. Tämä on tosiaankin aivan ilmastettu, nyt tässä on muistaakseni ennen Kittilän kunnan asuntoja.